rosoisuudessa elää niin kuin merkitykset ja ehkä siis politiikasta tuli sitten vanhemmasta mallista ennen sosiaalista mediaa, niin se oli vähän etäännyttävää, koska sitten puuttui se inhimillinen rosoisuus, eli sinne pitäisi saada tätä. Ja se vaatii tietenkin sitten esimerkiksi diplomatialta aika paljon, että pystytään kurottamaan ja saamaan uusia sukupolvia kiinni niillä sisällöillä, jotka ei ole kiiltokuvamaisia, vaan niin kuin ehkä vähän niin kuin rosoisempia ja aktivoivampia ja valtaistavampia. Että kansainvälisen yhteistyön pitäisi sopeutua tähän tilanteeseen, eli pitäisi napata sieltä niistä säikeistä kiinni, jotka sitten yhdistää. Ihmistä on pitkällä aikalailla samaa mieltä elämän perusehdoista ja niin kuin Trumpin kaltainen rääväsu, joka laukoo lonkalta asioita, niin voihan tietysti ajatella, että hänen käyttämiään keinoja voi käyttää myös sitten niin kuin ihmisiä yhdistämään. Nauruhan on hyvä keino esimerkiksi ennaltaehkäistä valtapositioita ja niiden syntymistä. Ja huumori, nettihän on täynnä ironiaa. Ja näähän ei ole siis sellaisia juttuja, jotka on niin kuin jollekin vaikka kansainväliselle järjestölle kovin tavanomaisia. Eli että opittaisiin vähän käyttämään kieltä niin, että se puhuttelee ihmisiä, että se ei ole siis tavallaan niin jalostettua, että kukaan ei ymmärrä, mitä esimerkiksi poliitikko puhuu, vaan että siitä saadaan kiinni. Kyllä se kansallisvaltio niin kuin kuvasta, sehän on tosi vahvaa. Ja kyllähän Suomessakin toistetaan niin kuin joka itsenäisyyspäivä ja miltei joka päivä, että meidän kansallisuskonto on hyvin, hyvin vahva niin kuin monessa muussakin maassa. Että siitä niin kuin, sen kumoaminen on vaikeaa. Mutta näkisin näin, että siinähän on ihan tervettä siinä kansallisvaltiossa siis se, että se yhdistää tietyn väkijoukon, jonka sisällä sit voi tapahtua kuppalautumista. Mutta miten sitten patriotismista niin kun saadaan siis sellaista, että siinä voidaan niin kun kokea yhteenkuuluvaisuutta esimerkiksi Euroopan unionissa tai jossain muualla. Sekin on tosi vaikeaa, että se kosmopolitanismi on niin kun ihmisille monille aika hankala. Ne ei löydä paikkaansa siitä tässä maailmanajassa, joka on täynnä niin kun negatiivisia kehityskulkuja. Yhteiset jaetut arvot voi koko ajan liikkua ja muuttua. Ei niitä tarvitse pysyä samoina kiveen hakattuina, mutta siis, että on jotain siis sellaista liima-ainesta tai jotain tämmöistä synkronia niin poliittisiin emotioihin kuitenkin tarvittaisiin. Että sellainen, niin kuin, että eletään kaikki omissa pikkufragmenteissamme ja kuplissamme ja sitten on vaan niin kuin administratiivinen joku valtio tai joku Euroopan unionin osa tai Euroopan unioni, joka jotenkin manageeraa meitä, niin sehän kuulostaa aika totalitääriseltä. Tavallaan se olisi hyvin luonnollista, että kansainliitto lakkasi olemassa, se oli yhden maailman ajan niin kuin tuote. Että kun ne valtasuhteet muuttuu, niin niitä muuttuneita valtasuhteita niin kuin sementoimaan ja jarruttamaan niiden edelleen muutosta, niin kuin luodaan sitten uusia instituutioita. Että koko ajan instituutiot on muutoksen tilassa. Ja tällä hetkellä siis tavallaan niin kuin ne kylmän sodan ajan ja toisen maailmansodan jälkeen instituutiot elää niin kuin kasvavien paineiden alla. Sen maailman ajan instituutiot, jotka rakennettiin niin kuin tukemaan sitä läntisen maailman niin kuin valtapositiota, niin ne vähän niin kuin vääjäämättä murenee tai ainakin muuttuu. Ja siellä syntyy sitten semmoista kamppailua, joka saattaa muuttaa YK hyvin erinäköiseksi tai saattaa hajaannuttaa YK. Että se on tietysti iso riski epätoivottava tapahtumien suunta, että kaikki asiat vähän niin kuin kuplaantuu myös niin kuin maailman mittakaavassa. Syntyy vaikka kaksi keskusta ja hubia, jotka sitten, niillä on niin kuin oma ekosysteeminsä, niin se ei ole toivottavaa. Niin kuin ainakin omista ideaaleista lähtien, niin en näkisi, että se on toivottava suunta. Siinä tulee niin paljon ristipaineita ja pienillä valtioilla erityisesti, niin se saattaa olla ahdistava tila. Se salaliittoteoriaan käytetty niin kuin tämmöinen tehoton energia, joka on tavallaan energiahaastausta, jos sen saisi valjastettua johonkin muuhun, että osattaisiin yhdistää asioita, kombinoida asioita, ei niin kuin mielettömiin teoriarakennelmiin, vaan siis niin kuin asioita perustavanlaatuisesti rakentaviin asioihin, jotka myös on mielenkiintoisia
ja jaettuja. Tällä hetkellä ne inhorealistiset kehityskulut, ne regressiiviset elementit, niin ne vie sitä prosessia aika paljon kauemmaksi toivosta. Ehkä se heikko signaali tavallaan on se, että miten voitaisiin päästä kohti sitä toiveikkuuden aikaa. Että onhan tässä maailmanajassa paljon semmoista niin kuin hyvääkin. Mutta tietysti samalla, kun on toiveikas ja haluan toivoa taistella valon sammumista vastaan, niin pitää niin kuin nähdä, että se valo vaatii työtä.